Moi kaikille! Tää on meidän hakemus Juissin kesäsomettajiksi. Mä oon Luulia. Ja mä oon Petra. Mä oon 16 vuotta. Mä oon 17. Mä näyttelen, joka on mun niinku pääharrastus. Mä soitan ihan vähän kitaraa, ihan vähän ukuleleen, laulelen, pyöräilen. Meillä on kissa. Se ei ole harrastus, mutta meillä on kissa. Kaikki kissafanit siellä. Ja harrastan kanssa teatteria. Siellä. Meinasin sanoa näyttelijä, mutta nyt tanssin tässä yhdessä prokkiksessa. Ja se on vähän niinku se main thing. Mutta muuten tykkään soitella vähän pianoa, vähän kitaraa, vähän lauleskelen. Aika samoja. En lenkkeile, en harrasta liikuntaa. En käy salilla niin kuin 90% mun ikäisistä. Don't kill me. Niin harrastetaan teatteria, joten tämmönen esiintyminen on meille tuttua. Ja tällainen improaminen, spontaanius. Miksi me tehdään tää yhdessä? On se, että me tehdään melkein kaikkea yhdessä. Meillä on samat aivot. Me pelataan Mario Kartia, syödään ja ihan vaan kulutetaan aikaa. Molemmat käytetään paljon sosiaalista mediaa. YouTube, Instagram, Twitter, Facebook. Juissi on aina ollut se mehu, nimenomaan the mehu. Tää kirja tuli nyt täältä Juissilta. Okei, olis me valmiita? Jos me valmiita. Okei.